Promise you you'll kiss me. Promise you you'll kiss me. Promise you you'll kiss me. Tervetuloa tämän videon pariin siis tähän. Later. Ja terveisin Rockstar League. Niin. Okei, nyt lopetetaan tää pelleily. Nyt mennään suoraan asiaan. Eli Täällä on GTA-mestarit. Niin, se olisi GTA-mestarit. Vittu, mitä mä sanon? GTA-mestarit. Rockstar League. Eikö nyt oikeesti mitä mä sanon? Eli tänään pelataan GTA Liberty City Stories. Niin. Elikkäs, no mitäpä sinne muuta kuin tervetuloa ja kiitos. Katso koko videota, ei tästä ole mitään hyötyä sun aivoille. Okei. Tai jos se katso, niin muumimammat, eikö siis meidän kuvauksessa luki, että CJ tulee sin kotiin ja sillä ei oo paha, eikö sillä ei ole hyvät jutut mielessä ruokauttaan. Joten katsoo tää video loppuun. Ja vielä peukalo. Anna peukalo! Ja tilaa kanavaa, niin saat keksin. Ja sitten videon lopussa me vielä kerrotaan, että miten sä saat kaikki nämä 3 GTAt, mitä meillä on puhelimella. Ja tykkää. Ei sitä. Joo, anteeksi, tää Matti, sillä on varmaan joku lääkäri, mitä se on sanonut, että se on. Hei, mä voitin Germanista. Katunut niitä. Nakkimunat. Ei vittu. Joo, anteeksi, tää puhunut jostakin nakkimunakasta, kun tää pelaa. Mikä tän pelin nimi oli? Football Strike. Niin, Mateus pelaa jotain Football Strikea tuolla. Mua ei niinku kiinnosta vittuakaan toi. Noniin. Back to game. Peukalo. Please. Se on ainoa juttu. Ja tilaa kanava. Jos ei, niin CJ tulee sun kotiin. Ja sillä ei oo pahat litskat mielessä. Mitä? Venä mä haluan skipata nää aina, koska mua... Voinko me jossain vaiheessa pelaa? Sä pelaat sitä. Mitä? No sitä football. No, mitäs mä rupeat? No, se ei tee mitään eroa, koska mä otin just mopo ja mä lähden menee. Mä törmäsin johonkin. Siis tää kirjaimellisesti tää mopo, tää on niin epärealistinen. Tää meni näitten puitten läpi. Siis tää mopo meni puitten läpi, mut sit se niinku törmäsi tohon seinään. Oisivat tehneet niinku feikkiseinät vaikka tähän. Jos kerta puutkin on feikke. Ja jos haluatte tietää, mikä on GTA San Andreasin vaikein missioni, eli se on se junamissioni, missä sun pitää niinku seuraa sitä junaa ja tappaa ne 3 tyyppiä, mitkä siinä päällä on sen Sweetin kanssa, ja Sweetillä on tosi paljon aineja. Joo, eiköhän kaikki ole jossakin elämässä, mitkä katsoo tätä kanavaa, niin pelannut San Andreasia. Niin, sori kun mä koko ajan törmäilen tällä mopolla, kun mä en ole pitkään aikaa pelannut, niin mä en niissä oikein nappeja. Mä koko ajan, niin kun mä yritin keulia. Nyt on nakkimunakas vastaan. Mennään. Vittu. Ei vittu. Nakkimunakas vastaan Sad Gamer. Voitko Matias olla selittämästä jotakin nakkimunakkaa? Nakkimunakas on hyvää. No joo vaan, eikä kuulunut tää meidän kanavajuttuun. Anteeksi oikeesti, tuhannesti anteeksi tää Maton käytös tällä videolla. No ei sitten. Joo, nyt ei syödä nakkimunakasta, kun isä syö hernekeittoa ja me pelataan GTA. Moi peri. Ei saatana. Niin, sitä vähän minäkin. Elikkäs tässä videossa me ei ole edes kerrottu meidän ideaa, elikkä meidän... Mitä on pelaa GTA Liberty City Storiesta, koska 1 partti ei riitä. Jep, ja kattokaa, tässä me yritetään keulia niinku ihan täydellisesti. Voi perse. Just niin. Just kun sä sanoit, että voi perse. Voi perse. 2000 years later. A few moments later. Perse. Vasted mission failed. Okei. Just kun sä sanoit, että voi perse. Voi perse. Niin mä tippuin mereen.
Mä tipuin just kun sanoit, että voi persene. Mä tipuin mereen ton mun moponkaan ja kuolin. Oikeesti. Vituttaa oikeesti. Tän piti olla Definitive Edition, eli uudempi. Mun olisi pitänyt saa uida. Mutta ei voinut. Mä tipuin sen moponkaan Ja veteen. nyt joku soittaa. Eiku... ambulanssi sen. If you are boosted or arrested while on mission, this taxi will appear. Okei. Joo, vittu, mä en halua tietää. Siis kertokaa kommenteissa, miten vittu näistä pääsee eroon näistä. Play-asetuksia. Ei tää oo GTA Vice City Definitive. Mulla on niin monta GTA, mitä mä oon pelannut, mulla menee sekaisin. Tää oli Liberty City Stories, anteeksi taas kerran. Tänään me... Vittu, mä yritän varastaa jonkun mopon. Mä vahingossa, mä luulin ton mopoksi. Mulla on vähän huono näkö nyt. Hei, mä varastan mopon tästä. Yes. Nyt mä varastin mopon. Hyvä, laita menee. Siis oliko toi Lester? Mitä? Kato! Siis mä varastin Lesteriltä mopon. Vittu, missä se on? Lester. Ei tää, kun se toinen. Täällä meni Lester, mä oon ihan varma. Ei vittu, se otti jonkun mopon ja lähti menee. Se oli Lester, vittu. Laittakaa kommenteissa, oliko se Lester. Vittu se oli. Nyt yrittää keuli. Mennä. Ei, mä oon vähän huono. Mennä. Yrittää. Miten se keuli? Mä en edes muista enää. Hei, nyt! Ei vittu, just. Aina kun mä onnistun tässä, niin mä törmään johonkin seinään tai tipun mereen tai jotain. Mikä ton karakterin nimi oli? No varmaan Niko tai Toni. Voi vittu taas! A few moments later. 2000 years later. Nappimuota tästä Creeperissa Play. Tää on Tomi. Nappimuota. Ei vitsi tänne. Okei, musta tuntuu, että me joudutaan lopettaa näin aikaisin joko tää video, koska tää menee niin perseille. Ja nyt mä varastan ton vähän paremman mopon, vaikka mun taidot ei kyllä silläkään parannut varmaan, mutta tapetaan ensin tää jätkä, et se ei ota se mopo takas. Tää on hei vähän näyttää Lesteriltä, mutta me tapetaan Lester nyt. Oikeesti. Kato. Ei mun mielestä näitä. No eikä, mutta toi on niinku ihan Lesterin naama ihan selvästi. Sillä olisi siinä. Siis mä menin tän mopon kyytiin ja tää kirjallisesti tää luulee, että tää seinä on lattia. Tomi, hei haloo, nyt sä oot lattiassa, hyvä. Kato, mä keulin. Kato, Matias. Ei! Siis se... Mä rikoin nää aijat, kun mä keulin ja mä lensin bäkkärillä tän mopon katton aijan läpi. Oh no. Ärsyttää. Ah no. Tässä on vaan palaa tätä Germania. Ei vittu. Ei, mitä? Mitä tässä niinku just kävi? Mä keulin ja sit... Eiks Tom osaa uija? Ei ne... Kyllä, västed. Siitä vaan. Siis mä just sain västeri ihan turhaan, koska mä keulin mopolla ja sit mä menin vahingossa johonkin ambulanssi ja laivan väliin. Ja sit mä mukaan kuolin veteen. Kiitos vaan kaikesta, Liberty. Varastetaan poliisiauto, niin me voidaan kierrellä tätä kaupunkia ja yrittää löytää se saakelin mopo. Ja minä yritän löytää. Se varmaan jäi sinne jonnekin mereen yrittää hakea se. Miksi sen merestä mihin se hakee? No kun se jäi sinne, kun mähän tipuin sinne mereen. Ei kun mä varastan ton mopo. Se mopo kuspelee mistä. Nyt se tulee tänne päin. Lennä vaan yli. Lennä. Heippa. Tuu poliisi. Tässä on mopo. Tää... Miksi mä saa torjua? Tää on kyllä nyt joku poppatunturi, mutta voikaan tällä keulia. Ei varmaan. Vaiko? Hei voi! Voi vittu! Se oli se Mä oon niin pihalla, että mä en edes tiedä, onks mulla joku missioni käynnissä vai ei. No ei se vaan Vittu taas! älä ainakin
teen missionit. No niin. Ajan kuluttamista. Mopo-video. Tänne videon nimessä tulee GTA Liberty sitten mopo-video. Ei vittu oikeesti, tämmönen mopo kaatumisvideo. Joo, enemmänkin mä kaadun tästä koko ajan. Tää on niin pihalla tää motivaatio, ei vittu ja mitäs mä teen tällä melkein. Tää vaan swipeaa jotakin palloa tällä sen papin tabletilla. Tossa just kävi, toi droppas ne money. Siis oikeesti. Nyt keuli. Tomi keuli. Mitä? Mä en edes saanut keulittua. Siis tää on vaikea keulit tässä. Lester! Nyt se mopu tai pappatunteri. Yes. Yksi laikki tällä sun voitolla. Mistä yksi laikki tällä Kai tojuu, että... Joo siis älkää laittako ton takia likeen. Laittakaa niinku hyvän videon takia. Älkääkä tommosen nakkimunakkaan takia. Mitä vitsiä? No Brasiililla on hyvä mutta... Ei, oli ihan. Tää mitä täällä on. Keuli nyt vittu. Joo, ehkä tää peli ei ollutkaan, ei tää video ollut vielä tässä, kun löydettiin uusi mopo. Ei kun nyt se karkas. Otetaan toi vitun Lesteri tuosta kiitos, se on yhtä Lesteri. Ota siitä. Ota toi mopo. Niin voitu. Oot sä entä muuntava? Ei, kun mulla on tämmönen keskellä. Nyt tossa on hyvä mopo. Mä yritin törmätä siihen mopoa, että mä voin sitten vihdoin varastaa sen, mutta ei. Okei, ehkä sittenkin tää video oli tässä. Tässä tuli ihan tarpeeksi näitä vammoja tällä varmaan Tomille. Niin mä yritän viedä sen sairaalaan tämän videon jälkeen. Niin elikkä seuraavaan videoon. Ja tää oli vähän turhaa. Mun mielestä en tiedä matematiikasta. Okei, se ei kuulu toi minä nyt tähän ollenkaan, kun tää on GTA-mestarit kanavalta, kuten sanottiin, mutta se olisi moro, ja sitten aletaan editoimaan. Moi!